Nyt meillä on pientä ilmoittelua ja kun mä sanoin, niin on ilmoittelua. Siis kannattaa, jos katsotte tämän, niin sitten tiedätte vähän kanavan tulevaisuudesta. Tulen pelaamaan muitakin pelejä kuin Growtopiaa, enkä vain puhelimella. Ja en tule kuvaamaan välttämättä vain pelivideoita, voin tulla kuvaamaan muitakin. Ja haasteita voitte pistää, tai no voitte kommentteihin Growtopia maahan, että välttämättä vielä. Mulla ei postilaatikoita sitten tähän hätään. Kamala on paljon. Tai itse asiassa 0 postilaatikkoa. Ja tulkaa hengaamaan tämmöiseen maahan kuin Apinalau maa. 2 aata siihen perään Apinalauma ja sit vielä toinen maa. Tulkaa ihmeessä tänne hengaamaan. Täällä mä kuvaan kaikennäköistä. Täällä mä kuvaan. Tämä on se minun maa, missä minä kuvaan yleensä kaikki videot. Paitsi tietenkin nämä kavereitten kanssa videot ja muuta, jos me esimerkiksi ollaan kaverin maassa tai jossain muuta tekemässä kasinoa tai farmaillaan, niin sitten ollaan yhdessä Smalt-maassa, mikä on minun farmmaa. Oho! Pikku klitsi kävi. Mutta tosiaan tässä on kanavan tulevaisuutta vähän. Mä en oo mikään kamalan pro tällä hetkellä. Multa skämmättiin tässä viime kanavalla. Se ei oo enää, kun se lopetettiin sillä AGT. Sillä oli vähän päällä aika montakin tilaajaa ja sitten Cappuccino. Niin. Mä valitin YouTubella, tai niinku mä pyysin mun kanava lopetettaisiko mun ei oleskään mitään. Tai no, itse asiassa mun kanava lopetettiin, kun joku muu huijas minun videoita omalle kanavalleen. Niinku silleen jännästi. Se on rikos, niin minun jäsenkanava lopetettiin siihen. Niin mä en oo enää mikä kamalan hyvä Growtopiassa. Ja tässä oli vähän kanavan tulevaisuutta. Toivottavasti tää ei paljon lagia, että se olisi kuitenkin moikka moi siihen seuraavan video asti, mikä tulee jos tänään tai huomenna tai koska vaan. Moi!